Morjens, se on Table Tennis Bootcamp Jorse. Ja mä aion nyt jakaa tässä sen metodin, mitä mä oppilailleni on jonkin aikaa jo tehnyt, ja mä oon itse kokeillut myöskin sitä ja suosittelen kaikille valmentajille ja kaikille, jotka tavoitteellisesti harjoittelee pöytätennistä ja haluaa menestyä kilpailussa, niin mä suosittelen, että ainakin kokeilee tätä metodia. Eli tämä on ihan yksinkertainen asia niin kuin kisoihin ja peliin valmistautuminen, eli tämmöinen kirjallinen tuotos siitä, mitä pelaaja sillä hetkellä niin kuin tavoittelee. Tässä on erilaisia lokeroita, mihinkä sitten kirjoitetaan asioita, ja omat vahvuuteni on ensimmäinen, eli pelaaja kirjoittaa ne omat vahvuudet, eli tavallaan se pelikirja, mitä hän aikoo noudattaa ja miten hän on harjoitellut ja mikä on hänen vahvuudet. Ja sitten hän kirjoittaa, että nämä asiat minun täytyy erityisesti ottaa huomioon, eli jos on jotakin sellaisia spesifejä juttuja siinä hallissa taikka omassa tekemisessä tai jossain, niin sitten kirjaa ne ylös. Sitten tulee ihan tavoitteet. Ne on niin kuin 4 eri kategoriassa, eli siellä on taktiset, tekniset, syötöt ja avaukset on yksi lokero, missä keskitytään niin kuin sellaisiin teknisiin yksityiskohtiin, mitä on sitten hiottu harjoituksissa ja mitkä on sen vaiheen tai kehitysvaiheen juttuja. Sitten on peliasento, jalkojen käyttö, hyvin tärkeä, eli niin kuin tavallaan etukäteen jo kirjataan ylös se, että mitenkä sitä aiotaan noudattaa, ja se on hyvin tärkeä juttu. Sitten mentaali- ja hermojen hallinta on sellainen, että jos pelaaja niin kuin etukäteen ennen kisoja jo päättää käyttäytyä tietyllä tapaa ja kiinnittää huomioon tiettyihin mentaaliasioihin, niin se auttaa siellä kilpailussa ihan varmasti. Ei niin helposti mene hermot. Toki ne voi mennä ne hermot, mutta sitten muistaa, mitä on kirjoittanut itse tänne lokeroon, ja se auttaa siinä, ainakin itse huomasin. Sitten valmistautuminen, uni, ravinto, warm-up ja nesteytys, ne on syytä suunnitella. Ja ne on hyvä kirjata ylös, että niitä sitten helpommin toteuttaa, kun ne kirjaa ylös ja vaikka valmentajan kanssa yhdessä vielä käy läpi. Ja sitten tullaan suoritusanalyysiin, eli totta kai kilpailun jälkeen sitten analysoidaan, mitä tehtiin, ja niistä analyyseistä tehdään sitten johtopäätöksiä ja sitten tehdään tietysti muutoksia sekä kilpailutoimintaan että harjoitustoimintaan. Ja lyhyesti niin kirjataan, missä onnistuttiin, verrataan niihin tavoitteisiin tietenkin, mitä on kirjattu, ja sitten tässä on vielä parannettavaa. Eli kirjataan sitten se, kun kaikilla meillähän on parannettavaa, ja varmasti kisoissa niitä löytyy sitten vielä lisää niitä parannuskohtia. Sitten käydään läpi nämä tavoitteet, jotka oli realistisia, mutta ne ei toteutunut. Eli käydään nämä taktiset ja peliasennot ja mentaalissa, jos siellä tuli jotakin, käydään ne läpi, että mitkä ne ei onnistunut, ja sitten taas käydään toisaalta samat niin kuin jaottelut, mutta käydään ne, missä onnistuttiin. Eli niitä hyviäkin juttuja siellä on. Kaikilla, joka kilpailussa ja joka pelissä on varmasti myöskin hyviä juttuja, ettei vaivuta vaan siihen, että meni huonosti. No sitten tietysti ihan absoluuttinen tulos kirjataan ylös, että mitä siellä sitten saatiin ja saavutettiin. Johtopäätökset seuraaviin peliin ja kilpailuihin. Eli tämä voidaan myös kesken kilpailun tietysti lukea ja oppia siihen seuraavaan peliin. Eli voidaan hyvin nopeasti tavallaan analysoida ja oppia sit seuraavaan peliin tai iltapäivän luokkaan tai huomiseen kisaan. Ja sitten tietysti seuraaviin harjoituksiin saadaan täältä poimittua niitä juttuja, mitkä erityisesti vaatii sitä harjoittelua tai sitten vaikkapa jonkun hyvän asian niin kuin vahvistamista vielä. Mä itse tosiaan tein tämän 2 viikkoa sitten kisoihin ja koin, että ainakin itsellä oli helpompi pelata siellä kilpailussa, kun oli itse tavallaan etukäteen kirjoittanut jo, mitenkä siellä aikoo niin kuin
tehdä ja toteuttaa niitä asioita. Totta kai vastustajalla on siinä sanansa sanottavana, mihinkä se pallo tulee, mutta kuitenkin pyrkii niihin prinsiippeihin, mitä on sitten harjoitellut ja kirjoittanut itse ylös. Kokeilkaa valmentajat tätä, ehdottomasti hyvä. Pelaaja itse kirjoittaa, pelaaja itse myös osallistuu analyysiin ja sillä tavalla ikään kuin monitoroi sitä omaa tekemistään. Ei pelkästään vaan hakkaa palloa ja treenaa älyttömästi, mutta ei yhtään analysoi sitä tekemistä. Eli tämmöinen metodi mulla saa ottaa käyttöön, jos haluaa. Suosittelen seuraavaan videoon. Moro!